Joo. Vorssan linja-autoasemalta on lähdetty ja sinne on tultu. 60-luvun lopulla meikäläisellä se alkoi. Hesan ja Vorssan välinen kulkeminen. Pikavuorolla Helsinkiin, pikavuorolla Vorssaan. Hienolta on näyttänyt funkistyylinen autoasema. Sen läpi on kuljettu monet kerrat. Paluumuuttajana olen surrut sen rapistumista. Vaan hei huolta, nyt seisoo asema kaunistettuna, entistä ehompana. Eivät kulje kylille onnikat niin kuin ennen. Ovat vuorot vähentyneet. Elämä on muuttunut vuosien mennen. Ovatko olot parantuneet? Seisoo paikallaan lapsuuteni merkkipaalu. Kaunis, valkoinen linja-autoasema. Kirkon kupeessa.